Emil, voittoput jatkuu 2-1 tänään Hokkiin vastaan. Kerro vähän, millainen matsi tää oli? Alku oltiin huonoja, että toi peli ei meille riitä, mutta sit saatiin toisessa edes käännettyä ja sit mentiin 2-1 johtoa sirkeä maali ja sit vika kymppi hoidettiin tyylikkäästi. Millaisia juttuja kävitte kopis läpi kesken pelin? Ne ei ollut helppoa, niin kuin sanoit. No ihan vaan perusjutut, että pitää parantaa, että ei riittänyt se meidän tekeminen varsinkaan ensimmäisessä erässä. Hieno maali, tasoitusmaali siinä toisessa erässä. Kerro vähän Olan syötöstä, aika hieno sahaus oli. Juu, että mulla oli helpoin työ siinä maalissa. Tintti laittoi hienosti Olalle ja Ola laittoi sitten mulle tyhjiä. Miltä ketjun peli tuntui tänään? Tänään tuntui hyvältä, että omassa päädyssä ei paljon oltu ja saatiin vaarallisia tilanteita vastustajan päätyyn. Huomenna jatkuu. Hermes tulee tänne vieraaksi, nopea palautuminen ja taas mennään. Mitkä teesit huomiseen? Jatketaan siitä, mihin jäätiin. Et samanlaista asennetta kuin vika kymppi, niin hyvä tulee. Loistavaa, kiitos. Kiitos.